Moro moro! Tällä videolla retkipyöräillä Hämeen härkätie. Tervetuloa Peesi! Kesälomaa koittanut ja olis meikäläisen ja serkkupojan perinteisen kesäpyöräreissu aika. Ja tällä kertaa se suuntautuu tosiaan Hämeen härkätielle. Mä oon parhaillaan pyöräilemässä kohti tätä Hämeenlinnan pihaa ja siitä olisi tarkoitus lähteä sitten kahden päivän ja yhden yön taktiikalla ajelemaan kohti vanhaa pääkaupunkia Turkuun ja Turunlinnaa, tämmöistä historiallista reittejä pitkin. Ja ei täksi aamuksi julkiset kulkenut niin ergonomisesti, että olisin päässyt tänne Hämeenlinnan suunnalle, vaan tuli sitten jo eilen illalla tuolta Varsinais-Suomesta bussilla pyörän kanssa ja ajeli sitten tommoselle vähän isommalle metsäalueelle kaupungin ulkopuolelle. Tommonen 13 kilsaa suurin piirtein mettää ja pisti sinne sitten Miljoonan tähden hotellin pystyyn. Oli myös Miljoonan hyttysen hotelli. Nyt on aika paljon hyttysiä eli taattua Suomen kesä olosuhteita tarjolla vaihtelevaa säätöä. Ei toikoita, niin pääsee ehtoa retkipyöräily tunnelma. Yllättävä vilpakka keli. Ei nyt ole lämpömittaria, mutta veikkasin, että olisikohan ollut 8 astetta yöllä. Tuli vähän semmonen varustepaniikki tuossa ennen lähtöä eilen. Mulla oli kesäalustaa ja kesämakuupussia pakattuna. Totesin sitten, että oli kyllä niin vilpsakka aamu sitten eilen, kun kävin pihalla, että vaihan sitten kuitenkin 3 vuoden ajan vällyt pyörään kiinni. Ja se oli kyllä ihan täysin oikea päätös. Mukava. Lämpimässä oli nukkua. Näin. Ajellaan tosiaan 2 päivää. Tänään vähän pitempi päivä ja huomenna sitten vähän lyhkäsempi. Mut joo, ihan hyvä ajopäivä tästä tulossa. Ja mennään tuohon Hämeenlinnan pihalle. Tota serkku mukaan karavaan ja lähdetään paahtamaan kohti Varsinais-Suomen. Päästiin liikkeelle Hämeenlinnalta. Oikein mukava keli. Tuli melkein samaan tien pilvet väistö, alkoi aurinko paistaa. Noin tommonen 20 astetta lämmintä. Ja sitten, että jos liian helppo reissu, niin aika navakkaa lähes suoraan vasta tuolta luvattu koko päiväksi. Oliko 6, 7, 8 metriä jotain siihen väliin. Tuonne Koski TL-nimiseen paikkaa sitten, jos tänään tarkoitus ajaa noin suurin piirtein 110, jos mä en muista. Mä en kauhean tarkkaan noita kilsoja muista. Olisiko tää koko härkätie sitten joku 160 kilsaa kokonaisuudessa. Ihan noin suurin piirtein. Retkipyörällä vastatuuleen, navakkaan vastatuuleen ajaa, ne tietää kyllä, että se on pientä lusimista kyllä, mutta onneksi herkkupoika on luvannut vähän antaa meikälle peesiä. Meikäläinen on ollut tossa vastikään tuossa eräässä lepakkojen levittämässä kulkutaudissa. Toki siitä nyt parantunut, mutta ei kuitenkaan ihan 100% iskussa ole. Ja näin niin pahimmilla pelto vastatuuli aukeilla, niin turvaudu kaverin peesin. Helpottaa varmaan omaa taivalta tänne.
Joo, ajellaan kohti Renkoa. Siinä vois ottaa vaikka pikku breikin ja evästä. Sen verran aikaisin tuli kuitenkin aamupalaa tänään jo syötyä. Ettei vahingossa sitten ala hiukomaan. Härkätielle ei mitenkään ihan kauhean tiivisti oo kauppoja tai palveluita, ainakaan omasta mielestäni. Niitä vähän kannattiin miettiä tässä, kun ajelee, että mistä se on seuraava paikka, mistä saa vettä ja ruokaa. Tuuli yltyy. Ajaminen alkaa olla ehkä vähän rankkaa. Kuuluu tietysti asiaa ja pidettiin pikku breikki tuossa rengossa ja vähän murua rinnalle ja myöskin sitten otettiin eväistä kyytiin mukaan. Somerolla on ymmärtääkseni seuraava kauppa ja sinne pitää painaa reilu 60 kilsa ennen kuin päästään, ja tässä on vähän erilaisia tieosuuksia sitten odotettavissa. Härkätiehän on pääasiassa pinnotettu tietä, mutta sitten tässä on erinäisiä tämmösiä graveliosuuksia, museotiepätkiä ja näin. Ihan mukavasti vaihtelua. Ja toki tätä voi sitten ajaa myös sillä tavoin, että jos maantiepyörälle vaikka mennään, niin varmaan skippaan nämä gravelit ja ajelee sitten asfaltoituu tietä. Ajattelin tässä museotielle kertoa vähän Härkätien pitkästä ja kiinnostavasta historiasta, mutta semmoista nyppylää tässä, että hengästyttää niin paljon, että jätetäänpä ne storit sitten johonkin parempaan hetkeen. Pidettiin tuossa Letkun kylässä pieni tauko, vähän karkkia nassui. Jatketaan painamista kohti Someroa, josko siellä saa sitten vähän isompaa eväästä taas. Ihan hyvin sujuu tämän tuulen kanssa. Muistelin, että tässä olisi ollut vähän vähemmän metsiä, mitä on. Mutta ihan peltoaukeella kuitenkaan joutunut vielä paahtamaan. Tekemistä toki on, mutta ihan hyvin menee. Ja niin, ja tosiaan unohtu tuosta Härkätien historiasta kertoa. Sen verran, mitä itse tiedän, tää on perehtynyt, niin tosiaan tää reitti on vähän lähteestä riippuen, niin ollut jo 800-luvulta asti olemassa ja virallisesti sitten merkattuna kirjoihin ja karttoihin, niin tuolta keskiajalta lähtien, eli aika pitkä aika on pyhiinvaeltajat, kauppamiehet ja sotilaat näiden kahden hallinnollisen keskuksen, eli Hämeenlinna ja Turunlinna väliä kulkenut. Ja jotenkin itseä tämmönen historiallinen juttu tässä reitissä on aina kiehtonut, ja on tosiaan tää Härkätie useamman kerran jo aiemmin vähän erilaisissa olosuhteissa eri kokoonpanoilla ajanut, et silleen ihan tuttu reitti. Mut näin päin, että lähtee Hämeenlinnasta ajamaan Turkuun päin, niin näin päin tosiaan en oo itse tätä aiemmin ajanut. Ihan mukava kokea tää tälläkin tavalla. Kuuluu varmaan sinne kotikatsomoihin, että tuulee aika kovasti. Se on tää loppuajopäivä teema. Metsät loppuu ja kääntyy tuo ajosuuntakin vielä ihan täysin suoraan vastatuuleen. Mutta koskee kylää kun pääsee, niin siellä toivon mukaan päästään sitten lepoon. Itse asiassa syy miksi me ajateltiin, että ajetaan sinne, on se, että kunnan nettisivujen mukaan siellä pitäisi olla sauna ja uimapaikka. Ja se sauna pitäisi olla auki. Me ei ole ihan varmoja siitä, pitääkö se paikkansa. Mutta jos ollaan onnekkaita, niin päästään ajopäivän päälle vielä sitten pulahtamaan nyt ainakin, mutta hyvällä säkellä vielä löylyi. Mutta ensi kohti Somero. Toivottavasti kukaan sukulainen ei katsota tätä videoa, nimittäin tää on meikä kolmas roiskeläppä tälle reissuun, ja meikä roiskeläppä paloo puheen myös serkkupoikaan purru siinä määrin, että on hyvä energiaa
makua. You name it. Kohtapuoliin saavutaan viimein tuohon koskeen. Hui, siinä vesipullojen täyttö. Kauppareissu, vähän jotain palautusjuomaa siitä ja iltapalaa ja semmoista. Ihan hyvää tekemistä. Aika rankka päivä ollut kyllä satulassa. 121 kilsaa nyt mittarissa. Toki siihen sisältyy se meikä aamujumppapyöräily sieltä Pusikosta siihen Hämeenlinnalle ja näin. Ja sitten kauppareissun jälkeen käy vaan katsoa tuo paikallinen uimapaikka, että päästäänkö saunaan vai tyydytäänkö pelkästään uintiin. Molemmat kyllä passaa. Hyvältä näyttää, sauna on kuumana ja päästään uimaan. Palkittaa kyllä päivän jälkeen. Sen verran jengi on nyt kotikatsomassa, että pääse valitsemaan mukaan. Vet sauna. Ei tähän mielipide Koskiteellä saunan mahdollisuuksista. Sieltä löytyy kaikki mitä Härkänen pyöräreitsun seurue voi kaivata. Hyvä meininki oli ja mehevät löylyt ja raikas järvivesi ja kiskalta pikkusnäksiä ja virvoketta jos tarvii ja mukavia ihmisiä täällä ja avot. Kyllä. Niin ja pikku lisäys vielä. Ei maksanut mitään. Todella iso peukku Koski TL kunnan saunamestolle. Suosituksena tuommoinen paikka, jos Härkätiellä tai muuten täällä päin pyöräilet. Eka metta oli todella mukava valosa ja isoa puustoa. Näin mut se spotti, mitä oli kattonut kartasta. Joku muukin oli kattonut sitä spottia kartasta ja pistänyt siihen, kun laavun pystyy. Se oli sen verran lähellä tuota uimarantaa, että ei sit viitytty jää siihen, että siihen jotain porukkaa puskee illan päälle sitten viettää illan. Ei sovi ehkä meidän leposuunnitelmaan kauhean hyvin. Lähdettiin painelemaan sitten tämmöstä traktoriuraa. Seuraava paikka, joka kartan perusteella vaikutti järkevältä, niin teki tommonen aika tihiä taimikko. Ja muutenkin tässä on maasto aika märkää, niin se nyt ei tietenkään myöskään kauhean hyvin telttailuun sovin. Otetaan pariin kilsa kiertoreitti ja tämmönen iltajumppa tähän ja mennään katsoa sitten kolmas vaihtoehto. Tultiin tommonen 500 metriä tosta toisesta paikasta, niin löytyi tämmönen aika mukavan näköinen kuusimettä, mihin ei aurinko paista. Kuitenkin, no toki tuulee muutenkin kovin, mutta silleen tässä metsäsiimeksessäkin ilma liikkuu silleen, että ei oo hyttysiä ihan samalla tavalla kuin eilessä puskassa. Josko tää olisi meidän mesta viettää sitten tää yö. Kello onkin jo 7:30. Tästä onkin mukava laittaa sitten leiriä pystyy sujahtaa makuupussi mussuttamaan herkkuja niin kuin tavallista. Leiri on viimeinkin pystyssä. Alkaa olla vähän nälkä iltapalaiksi, jos Karelan piirakoita ja vähän karkkia ja jotain suklaapatukkaa ja tommosta. Toki sitten kun telttaan menee sisälle, niin pitää heittää kello ja kamera ja kännykkä latuuri on sitten virtaa huomista päivää varten. Ja eipä siinä oikeastaan sen kummempaa. Oikein mukava retkipyöräily päivä takana. Ja hyvin tuli kilsoikin kuin 125, varmaan pikkasen päällekin. Pistin kello jossain vaiheessa tuossa jo kiinni. Tuntuu jaloissa ja ruoka varmasti tuossa illan päälle maittaa. Aikaisin nukkumaan, niin jaksaa huomenna sitten taas kääntää kampea kohti vanhaa pääkaupunkia. Mitähän muuta? Niin, kampeet pistin tuossa uimakampeet kuivumaan
sen verran hyvin tuulee ja ei pitäisi yöllä sattaa, niin eiköhän ne siinä sitten kuivu. Ja oikein mukava viihtysä tämmönen kuusimetsä, niin tässä varmasti nukuttaa mukavasti ja linnut laulaa ja tuuli humisee puitten latvoissa. Ei tässä sen kummempaa. Hyvää yötä vaan. Huomenta vaan. Tällä kertaa tuli aika mukavasti nukuttua tuommoinen 8 tuntia suurin piirtein. Ei ole tässä aamulla nyt mitään sen kummempaa aikataulua. Vähän rennompi päivä tänään. Katoin, että joku 70 kilsaa tästä leiripaikalta olisi tuonne Turun linnalle suurin piirtein matka. Ajattelin, että olisi ollut vähän vähemmän, mutta toki näistä, kun tulee sivuun, jos ollaan tietyllä reitillä, leiripaikkaa etsimään tälleen, kyllähän niitä ekstra kilsoa aina siinä väistämättä sitten tulleen. Oikein kiva tämmönen aurinkoinen ja tyyni aamu. Täällä on selkeästi vähemmän hyttysiä kuin siinä eilisyöpaikalla. Ja nyt jos vaan tulee vähän tyynempi päivä, niin tänään tuo ajaminenkin on varmaan vähän lepposampaa. Eilen oli semmoista tuule humina ja meininkiä koko ajan siinä ajaessa. Oikein oli hankala jutellakin, kun korvissa niin paljon kohisin. Tänään vähän sitten rennommalla sykkeellä. Mennäänpä katsoa serkkupojan leiri, minkälainen kämppingi siellä täällä on. Ja katsotaan, miten kaveri on nukkunut yöllä. Oikein mukavasti siinä oli serkkupoikakin nukkunut ja tosi kiva leiripaikka tässä. Nyt ihan vierekkään olla kiveheiton päässä suurin piirtein toisistamme. Vähän omaa nukkumaan rauhaa ja silleen. Pidemmäksi aikahan tämmösen mukavaan metsään voisi jäädä hengailemaan, mutta härkätie on kuuma ja lähdetään kohta painaa kohti Turun linnaa. Nyt vaan sitten kamppeita kasaan ja takaisin tien päälle. Tää päivä lähti käynti oikein mukavalla jalalla. Pyörät syö asfalttia ja kammet pyörii hyvin. Ihan superhyvä keli. Aurinko paistaa ja tosiaan vähän tyynempää on. Ei tarvitse taistella tuulta vastaan samalla tavalla kuin eilen. Pyöräretkeily fiilis huipussa. Tätäkin reissua on monta kertaa miettinyt talven aikana, että ei hitto kun olisi kesä, että newsflash, Suomessa on pitkä, kylmä, märkä ja pimeä talvi, niin nää on just niitä hetkiä, mitä sitten ite kun aamulla nastarenkailla jossain loskassa sotken pyörillä muistelee ja ajattelee sitten seuraava kesäkauden juttu, että ai että kyllä se pyöräily voi olla välillä helppoa ja kivaakin. Tää päivä on sitä helppoa ja kivaa.
kintussa ei tuo eilinen hirveästi tunnu. Hanurissa joitain tuntemuksia on. Lähin tommosella ihan arkisortsella tai tommosella vaellussortsella liikkeelle. Ei oo varsinaisia pyöräiluhousun. Se ehkä vähän tässä kostautuu, mut mennään tää reissu tyyli edellä. Ja matka vaan jatkuu. Ja matkaratoksi meikäläisellä serkusten pyöräretkely aiheinen visa, 5 kysymystä, kaikkiin 2 vastausvaihtoehtoa. Katsotaan minkälaisiin vastauksiin päädytään ja et kuinka hyviä pyöräretkelykavereita me ollaan. Ootko valmiina, visa? Joo. Ensimmäinen kysymys liittyy ajo-olosuhteisiin. Nythän mä ajellaan täydellisissä retkipyöräilyolosuhteissa. Parikyt lämmintä, aurinko paistaa. Ei juurikaan tuule, ainakaan vastaan. Ihan huikea meininki, mutta sit on 2 eri ääripäätä, joita näissä hommissa joskus joutuu kokemaan ja lusimaan. On kovaa helle, sanotaan +30 astetta. Siinä omat kommervenkkiset, tai sit toinen ääripää, sanotaan semmonen joku +7 astetta, vilpsakka keli, niin kumman valitset? Kyllä se menee vilposalle. Meikä ääni, ehdottomasti. Samaa täällä kyllä, ehdottomasti. Kylmän kilin miehiä on mäkin. No niin, siitä saatiin heti ensimmäistä kysymyksestä molemmille pisteet. Lähti hyvin liikkeelle. Ja toinen kysymys liittyy matkaa. Tykkääkö ajaa ennemmin lyhyempää päivämatkaa, enemmän aikaa hengailla, syödä, rötvätä leirissä vai pidempää päivämatkaa, niin sanotusti urotöitä ja enemmän kilsoi? Ei niitä urotöitä enää tule tehtyä, niin vähän vähemmän matkaa ja enemmän sitten leiriä ja ehkä kokkailua ja muuta, niin vastataan A. Sama vastaus myös itsellä. Vaikka eilen tulikin itse yllättävän pitkä päivä ajettua, niin toki tälle maantien ajossa, niin ei se sit kuitenkaan ole ihan niin järkyttävä matka, tuo joku 125, niin siinäkin oli vielä ihan mukavasti illalla sitten aikaa, mutta siirrytään kolmanteen kysymykseen. Varusteaiheinen kysymys koskee makuupussia. Onko valintasi untuva vai keinakuitu? Tää onkin vähän vaikeampi, mulla on molemmat. Jos jompikumpi, kyllä mä lähden untuvappusilla kyllä. Itelläkin noita makuupusseja kertynyt tällä reissulla itse asiassa olosuhteista johtuvista syistä keinokuitupussi, mutta vastaan kysymykseen silti untuva. Untuva on meikästä parempi vaihtoehto pussille. Menee pienemmän tilaa ja lämmittää enemmän ja vähän semmoista luksustuntumaa. 3 pistettä. Nyt menee kyllä aika kovaa. Ja sitten neljäs kysymys liittyy ravintoon. Valitettavasti vastausvaihtoehtona ei oo mikropizzaa, vaikka me molemmat sitä himoitaankin ja kohta tuo tarvassa ei ole varmaan ainakin itse semmoisen aion syö. Mutta ravintolaa, jos tuut retkelle ja pitää valita annoslistalta, niin onko valinta burgeri vai pizzaa? Pizza. Ainoa ja oikein vaihtoehto. Pizza, ehdottomasti. Ja 4-4. Nyt ollaan lähestymässä jo täysiä pisteitä. Sitten nesteytys on todella tärkeä juttu pyöräretkeilyssä. Seuraava kysymys liittyy nesteisiin. No vettä nyt tietenkin aina on mukana, mutta lämpimämmällä säällä niin ehkä jotain urheilujuomatyyppistä nestettä on myös hyvä nauttia, niin onko valintasi Hardsport vai Dexal? Hardsportti. Totta kai Hardsportti. Vihreitä Edwardti. Ihan paras juoma. 5-5. Saatiin täydet pisteet ja mä oon aika varma, että me saadaan myös seuraavasta kysymyksestä, eli bonuskysymyksestä, samat pisteet.
liittyy myös nesteytykseen tää kysymys, eli viimeinkin kun reissu saadaan maaliin ja pitää siinä varmaan jotain pientä palautusjuomaa ottaa, niin onko valintasi kylmä Coca-Cola vai kenties kylmä Aura-olut? Tää on helppo ja vastaus on myös tuolla kyltissä, eli Aura. Kyllä, Aura-olut 6/5. Ihan huikea tulos. Kiitos serkkupojalle ja jatketaan tähän ajamista kohti Tarvasjokea. Joo, Tarvasjoelle käytiin pyörähtämässä. Oli kauppa siinä kiinni. Ei saatu vielä valitettavasti kinkkuroiskeläppää nautittavaksi, mutta päätettiin sitten, no pahdetaan tohon Lietoon sitten. Tässä alkaa jo Turkukin sitten lähestyä. Parikymmentä kilsaa tästä vähän vajaa. Ja tässä Turun päässä on näitä museotiepätkiä kautta gravelipätkiä kanssa. Ihan mukavasti kulkee ton kymppitien suuntaisesti tossa. Mukava rauhakseen näitä tässä ajella. Härkätis ylipäätään ehdottomasti suositellaan kyllä pyöräretkelle tää reitti tämmöisellä 2 päivän taktiikalla. Jonkin verran tässä vuosien varrella on nuo palvelut kuitenkin vähentynyt, että kannattiin vähän katsoa, että mistä on sitten ruokaa ja vettä saatavilla ja näin. Mistä nähtävyyksistä tai majoituspalveluista me ei oikein saada sanoa, niin niitä ei voi lähteä suosittelemaan. Mutta oikein hyvä reitti. Ja sitten pitää sanoa, että no opasteet on kans vähäisiä kautta vuosien varrella rapistuneita. Niin tällä reitillä ihan joka kohdassa navigointi ei ole mitenkään superhelppo. Melkein kummallakaan tommosia navigointivehkeitä edes, niin on menty sitten vähän muistin mukaan, välillä vähän tuurilla ja sitten katsellut tosta mapsista tai maastokartasta sitten, että missä mennään ja näin. Mut ei oo enää hirveän pitkä matka tuohon Lietoon. Siistä syömä. Reissu lähenee loppua ja viedään myös viimeistä roiskeläppää. Alkaakin olla hieman nälkä. Mukavahan se oli Turkuun saapua. 69 kilsaa tuli ajettua tälle päivään ja lämpötilakin nousi tuossa loppupuolella sitten aika paljon, niin alkoi lämpö piisaamaan. Varmaan jotain pientä palautusjuomaa tuosta haetaan serkkupojan kanssa ja nyt on sen verran oltu ulkona ja auringossa pieni semmonen raitisilman myrkytys, niin siirrytään sitten spaa vähän virvottelemaan ja vilvottelemaan ja pestään sitten härkätien pölyt pois jaloista. Mut joo, eikät siinä. Mukava kun olit peesissä ja näen taas seuraavalla videolla. Se on moro.